Mä olen Joenkosken Anne ja ravintolapäällikkönä Lahden Amarillossa. Mä oon ollut tässä reilun 10 vuotta ja kerännyt tässä ohessa tehdä myös päällikköhommia Butcheret Bunkerissa ja Public Cornerissa, eli juomaravintolapuolta. Ja ennen tätä niin jo juomaravintoloita ja ruokaravintoloita muualla. Ja urani aloittanut ulkomailla, eli päässyt ulkomaillakin ravintolahommia tekemään monenmoista. Mä uskon siihen, että pitää itseänsä haastaa ja on semmoinen ihminen, joka innostuu ja haluaa oppia aina uutta, utelias luonne, niin ihan itseäni haastamalla tai itseni haastamisen vuoksi. Mutta myöskin olin käynyt jo restonomiopinnot ja syväjohtamista Hämeenmaan kouluttamana ja sitten käynyt kaupallisen kenttäkoulutuksen eli semmoisen S-ryhmän oman esimiesvalmennuksen ja tämä oli luonnollinen steppi sitten siitä eteenpäin. Halusin haastaa itteni vähän uudelle ja laajemmalle toimialalle, niin hain kuitenkin liiketaloutta opiskelemaan, enkä nyt restonomiopintoja, eli pääsin vähän katsomaan maailmaa laajemmin. Mä uskon, että kaikki opiskelu laajentaa näkökulmaa ja innostaa siihen työelämään, eli itse asiassa työelämä muuttuu mielenkiintoisemmaksi ja saa vähän uusia näkökulmia, niin toki ihan sitä henkistä potentiaalia, mutta myöskin ihan konkreettisia juttuja. Pääsin päättötyöni puitteissa kouluttamaan sekä omaa henkilökuntaa että omia kollegoja somemarkkinoinnista ja päivitin siinä samalla omaa osaamistani. Sitten olen päässyt mukaan Labin ja Hämeenmaan yhteistyöhön, eli olen ollut mukana valitsemassa restonomiopiskelijoita nyt useamman vuoden ajan jo pääsykokeissa. Ehdottomasti siksi, että sieltä saa sitä innostusta ja puhtia siihen arkeen ja uusia näkökulmia, mutta myös siksi, että saa päivitettyä omat oppinsa ajan tasalle. Tänä päivänä maailma muuttuu siltä hillaa, että se mitä me ollaan 5 vuotta sitten opittu, niin ei enää päde ja varsinkin johtamisessa ja liike-elämän toiminnoissa. Ehdottomasti siksi, että osaa korjata vähän niitä omia ajatuksiaankin. Mitä selkeitä urasuunnitelmaa mulla ei ole ikinä ollut, eikä ole vielä tulevaisuudestakaan, mutta mun ura on mennyt aina niin, että on tullut kaikkia mielenkiintoisia kehitysprojekteja. Mua on aina pyydetty niihin mukaan. Hämeenmaa on hirveän aktiivinen olemaan mukana kaikessa ja kehittämään, niin olen päässyt kaikkeen sellaiseen aina mukaan. Mä uskon, että jatkossa tulee samanlailla, eli aina tulee vastaan uusia haasteita, mihin tarttua ja se työelämä muotoutuu sitä kautta. Varmaan on vaan se, että mikä ei pysy samanlaisena.